Hyvää päivää unelmien uutisista. Minä olen uutistoimittaja Samuel Riikonen ja tässä vieressäni on toimittaja Juuso Heikki. Ja ulkomaan uutisia. Kaikki sodat ovat loppuneet maailmasta eikä uusia enää tule. Kaikilla ihmisillä on hyvä asua omassa maassaan eikä tarvitse lähteä sieltä pakoon. Ja lisää ulkomaan uutisia. Nälänhätä on poistunut myös maailmasta. Kaikilla ihmisillä riittää nykyään ravitsevaa ruokaa. Seuraavaksi katsomme reportaasin Pihkaimenkoulun oppilaiden unelmista. Olkaa hyvä, toimittaja Vilma Tolo. Tervetuloa tänne Pihkaimäen koululle. Tässä on oppilaita luokilta 2, 4, 6. Millaisia unelmia teillä on? Aloitatko ensin? Minä haluaisin olla kampaaja. Minä haaveilen omasta hevosesta. Haluaisin tehdä erilaisia lentoasuja. Haluaisin eläinralliauton. Haluaisin päästä Englantiin. Miksi on tärkeää että ihmisillä on unelmia? Koska ilman unelmia ei ole mitään saavutettavaa. Jos ei olisi unelmia, ei tarvitsisi ponnistella niiden eteen. Kiitoksia haastattelusta ja nyt takaisin studioon. Kiitoksia sinne Pihkaimäen koululle. Nyt vielä kotimaan uutisia. Kouluihin Suomessa on lisätty vapaapäiviä ja kaupassa nykyään kaikki on ilmaista. Hyvää päivää jatkoa kaikille katsojille ja muistakaa unelmoida. Hyvää päivän jatkoa minunkin puolestani.